The world, it's a mix. Life under the sea is better than anything they got there. Seaweed's always greener in somebody else's lake. You dream about going down, but I can't mistake. Just like out the world. Yksi jalka vain oli siellä. Vain yksi jalka. Onnistuuko tasapainointi? Joo. Joo, se viimeinen kerta senior visoo sista komeana. Minä vaan rumpan täällä. Ai siellä on jo. Matilda vähän niin kuin näyttää mallia. Kokeiles Matilda niin, että sulla on kädet ja jalat myös ylhäällä. Onnistuisiko? Etkö osaa? Kokeilkaas muut. Onnistuuko? Peppu sinne maahan. Kädet ja jalat. Noin, just istut sinne maahan ja kädet ja jalat ylös. Höttenä oksuu. Just, noin. Hyvä. Luina. Hyvä. Och fötterna och armarna upp. Kädet ja varpaat ylös. Kädet ja jalat ylös. Kokeile sen. Hyvä Jari. Hienosti. Peppu sinne vaan. Noin. Ja kädet ja jalat ylös. Just noin. Hyvä Matilda. Noin.